Lammin rahkan upealta uudelta asuinalueelta Kangasalan ja Tampereen rajalta luovutetaan tämän kesän aikana 48 omakotitalo- ja kaupunkipientalotonttia yksityiselle rakentajille. Meillä on täällä asuinalueen viestinnästä ja kehittymisestä vastaava Hannu Tuohi Kangasalan kaupungilta. Hannu, millaisia tontteja on tällä kertaa luovutettavana? Näitä pientalotontteja on täällä Lamminrakasta kovasti kyselty ja tässä ensimmäisessä erässä tuolta Lamminrakan pohjoisosasta niin on luovutettavana noin 50 pientalotonttia omakotitaloasumiseen, kaupunkipientaloasumiseen ja jonkun verran myös paritalohankkeisiin yhtiön muotoisina toteutettaviksi. Tämä läheinen koulukeskus on tosiaan näiden tonttien aika vieressä ja tontit on valmiin infran äärellä. Suurin osa tonteista on vuokrattavista ja pieni osa myös ostettavissa. Jos tontteihin haluaa tutustua tarkemmin, niin mistä tietoa saa? Tietoa saa Kangasalan kaupungin nettisivuilta, myös Lamminrakan omilta nettisivuilta ja sieltä löytyy tietoa tontinluovutusehdoista, esimerkiksi maanvuokran määrästä, varausajoista ja muista. No milloin ja miten tontteja voi sitten hakea? Varausaika alkaa tässä toukokuun alussa ja tonttivierailuja halukkaille niin järjestetään 5. päivä toukokuuta ja 12. päivä toukokuuta tiistaisin. Ja lisäksi tästä pidetään tuolla Lentolan Prisma-keskuksessa, siellä on Kangasalan kaupungin infopiste, niin tämmöinen yksi iltatilaisuus. Koska tonttiluovutuksen ja mahdollisen arvonnan tulokset tulevat julki? No, nämä tulokset tulee julki tuossa kesäkuun aikana, tarkkaa päivämäärää ei vielä tiedetä. Oliko Hannu sinulla vielä jotain terveisiä tonteista kiinnostuneille? No hakijoita on varmasti paljon, mutta toisaalta myös tonttejakin on ihan tuhti määrä. Mun puolesta vaan tervetuloa alueelle.